Se on Suomi terve, kalja porinaa. Jukan tuomia ruottalaisia oluita, eli Oppigårds Panimon. Mä oon joku aikaisemminkin näistä maista ihan hyvää panimoa tämä. Tämmönen Deep-merkkinen tai niminen, mikä oli Blonde Ale. Eli haettu vähän vissiin tämmöstä belgialaistyyppiä. Tässä on ihan suomeksi, niin sanotaan, että olut parasta ennen katso pohja. Kiitos tästä tiedosta. Sisältää ohra- ja vehnämallasta, eli tässä on myös ehenä. Eli belgialainen blondi on tämä olut tyyli. Se ruotsiksi kerrotaan. Se tulee tuosta belgialaista hiivahommasta, mitä ne on käyttänyt. Ja se lähettää mausteisen slaagin ja makea ja hedelmäinen maku. Selvä homma. Tässä oppikarsin sivulla on ihan hyvin näistä oluista tietoa, niin tämä olut esimerkiksi niin se tuo fullness, eli se miten se nyt on? Se on varmaan se body, eli se täyteläisyys, se on niinku... Mutta miten mä näytäis? Kummipä se menee oikein? No kuitenkin suunnilleen keskellä, pikkusen niinku... Pikkusen yli keskikohan. Ja sitten... Tuo bitterness, eli happamuus, katkeruus, niin se on ihan... Se on ihan vähän se vaan kohollu. Tosin 7% tää on, että tämähän on tyypillinen belgialainen... Vahavuus on tää suunnilleen 7%. Eli tuosta nyt näkee, niin suorattamaton on. Mut silti aika tämmönen vaalea. Oikein hyvä. Oikein mukavasti humalat helli. Tässä on humaloita Sele ja Chinook, Citra ja Saas. Tosiaan fullnessia eli bodya on kyllä niinku se sanotaan, niin just yli tuon keskikohan. Oikein sweet spotti löytyi tähän näin. Ja on semmonen raikas kyllä. Ja tuo makeus on. Niin, eli tuo katkeruus ei ole kovin korkea. Erittäin hyvä olut. Tää hyvin mielellään juon, kun vähän tuonne grillaamaan. Niin. Kiitti Jukka. Kannattaa testata olutta kaikkien, jos löytyy jostakin. Morjes.